Mä ajattelin.
viikkoon. Thank you.
oli pesässä ja hoiti itsensä omaa ruokailua rismalla sitten. Vähän siinä on jännitetty koko kesän sitten, että tuleeko sieltä mitään. Ja sitten oli hyvin hiljasta ollut pitkin päiviä ja mä kävin vähän kurkkaamassa siellä pesässä ihan silleen varovasti. Ja siellä sitten joku pieni köyötti, eli sillä oli syntynyt jo pieni neppovauva. Ja se köyötti siellä sitten ja seurasi sitä sitten edelleen, että käykö sitä kukaan ruokkimassa. No, Emma teki pitkää reittiä päivällä sitä aina ja kyllä se sitten rupesi illan aikaa, se tuli sinne aina. Eli Emppo ei tietäkseni ei hirveästi syö näitä meidän hyönteisiä. Ainakin kirja kertoisi näin, vaan enemmänkin sitten meidän kasvien siemeniä. Ja se varmaan siinä päivän mittaan sitten keräili itselleen tietenkin, koska lintu ei mua oksentaa sitten sen suun. Se piti saada monta siementä itselle. No sit jossain vaiheessa rupesi kuulumaan pientä piivitystä. Eli mä tiesin, kun Emppo äiti tuli sinne, niin sitten siellä rupesi pieni piivitys käymään. No, mä huomasin, että siellä on sitten vaan yksi Emppovauva. Se oli meidän Emppovauva. Sitten tuli meidän Emppovauva. Mä olen siis 4 viikkoa seurannut sitä melkein joka päivä. No eihän tästä voi lähteä mihinkään kauas. Ei tietenkään. Sitten eräänä päivänä tuossa mä huomasin, että Emppo äiti hyppisi tuolla meidän siellä, meillä on rivitalo, niin siellä sivuaidan päällä. Ja sieltä se hyppäsi mun kukkamaalle. No siitä mä tajusin, että pienestä Emppovauvasta on tullut maapoikainen. Se oli siellä maassa tai pensassa jossain, kun mulla on siinä kukkamaalla semmonen. Ja Emppo äiti kävi ruokkimassa tänne siellä sitten. Oi että, siellä se pari päivää viipitteli aina, kun äiti tuli sinne. No, eilen me sitten tehtiin niin, että me laitettiin pienen lautasen ja sinne sitten, oliko siellä sitten tattarin siemeniä ja hirssiä vai tämmöistä, jotain pääsiementä ja käytiin laittamassa sinne, ajateltiin, että jos yön aikana siellä joku kävisi. No me ei olla nyt nähty Emppovauvaa ollenkaan eikä äiti. Ja mä kävin tänään tutkimassa siellä bensa-alustoja enkä nähnytkään sitä missään. Se on kyllä varmaan aika hyvä piiloutuja. Mutta mulla on nyt semmonen olo, että Emppovauva ja äiti ovat nyt lähteneet muille matkoille. Jatkaneet elämänsä eteenpäin. Jos näin ei ole käynyt, päivitän siitä tilannetietoja vielä tänne. Mutta näin minä uskon, että onnellisesti on käynyt. Ja minä en voi tietää, mitä tästä eteenpäin tapahtuu. Toivotamme siis Emppovauvalle ja hänen äitilleen hyvää elämän jatkoa. Ja toivotaan, ettei petolinnut syö
siis sun tai voi olla kuin ylöspäin.